Käy tsekkaa video, jonka tein yhteistyössä polyuretaanin valmistaja Rectiselin kanssa. Rectisel on tehnyt paloturvallisuuskokeita, joiden tulokset on aivan uskomattomia. Jos olet missään tekemisissä vakuuttamisen kanssa, niin toi video on sulle napakymppi. Mutta kuka tahansa, joka on kiinnostunut kiinteistön turvaamisesta parhaalla mahdollisella tavalla, niin tosta löytyy uutta tietoa. Linkki videoon tämän videon kuvauskentässä. Puhelimessa on Dennis Mitzner, toimittaja ja juutalaisen seurakunnan aktiivi. Tervehdys. Terve, terve. Tällä videolla tulossa asiaa muun muassa siitä, olisiko kahden valtion mallissa Israelille mitään mieltä. Miksi Iran uskaltautui tekemään yli 200 ballistisen ohjuksen iskun Israeliin? Ja kumpi olisi Israelille mieluisampi presidentti, Harris vai Trump? Mä en oikein tiedä, miten tämä pitää sanoa. Ei oikein voi toivotella ikään kuin hyvää vuosipäivää, vaan ikään kuin ikävää vuosipäivää, mutta muistetaan sitä nyt kuitenkin. Eli 70. tasan vuosi sitten tapahtui tämä Hamasin järkyttävä isku Israeli, jossa kuoli siis yli 1200 ihmistä. Ja siitähän sitten käynnistyi myös tämä Hamasin vastainen sota, joka edelleen on siellä käynnissä Gaasassa. Miten te olette muistanut juutalaiset keskenänne tätä päivää täällä Suomessa? Joo, me ollaan monellakin tapaa, että yksi tapa tietysti on tämmöinen muistotilaisuus, joka järjestetään itse asiassa tänään. Ja siellä on puhujia ja sitten myös niin kuin valtakunnan eliittiä, siis poliitikkoja ja mahdollisesti lehtimediaa. Ja siellä on rukouksia ja puheita, ja oletan, että myös Israelin suurlähettiläs puhuu. Eli tämä sattuu osumaan nyt myös uuteen vuoteen, eli juutalainen uusi vuosi oli 4 päivää sitten. Eli yleensä toivottaa hyvää uutta vuotta, niin nyt tällä kertaa toivottaa, että parempaa vuotta. Joo. Sellaisessa. Ymmärrän. Sä oot itsekin asunut Israelissa, ja sulla on siellä paljon siis siteitä sinne. Mitä Joo. siellä tapahtuu? Tiedätkö siitä? Joo, tiedän. Tietysti aina kun tilanne on päällä siellä, niin mä juttelen paikallisten kanssa, ystävien ja sukulaisten kanssa. Ja tietysti tätä päivää, tämä päivä varmaan tulee osaksi sitä laajempaa muistotilaisuuden määrää, joka siellä on muutenkin, eli holokaustin uhreja muistetaan. Ja sitten toinen päivä on, jossa muistetaan, niin kuin Suomessa kaatuneiden muistopäivä. Eli mä oletan, että tästä tulee myös valittavasti tai ymmärrettävästi myös vuotuinen muistipäivä sitten ihan tulevaisuuteen. Eli siellä muistaa, mutta tietysti samallahan Israel on sodassa. Vaikka näitä tilaisuuksia järjestetään, niin se on vähän erilainen se tilanne, että kun on tämä monen rintaman sota käynnissä tällä hetkellä. Niin voisi kuvitella, että liittyykö tuohon vielä erityinen turvallisuusriski, koska kai toi nyt jonkunlaisen kannustimen luo myös Hamasille ja muille näille äärijärjestöille kautta terroristiryhmille hyödyntää omiin tarkoituksiinsa tuota päivää. Aivan varmasti. Eli että jos katsotaan vaikka historiaa taaksepäin, niin Jom Kippurin sota, eli juutalaisuuden pyhimpänä päivänä arabimaat hyökkäsi Israeliin, eli tietysti vaikka armeija ja turvallisuusviranomaiset on aina valmiudessa, niin ehkä on samanlaisessa valmiudessa kuin on joku pyhä päivä. Mutta mä uskon, että tällä kertaa se ei ole ongelma siinä mielessä. Ja sitten vielä se, että ihmisten pitää kuitenkin pysyä pommisuojien lähettyvillä. Eli ei pitää tämmöisiä isoja kokoontumisia varmastikaan järjestetä ainakaan ulkona. Että saattaa olla tämmöisiä sisätiloissa järjestettäviä, tai niitä onkin itse asiassa. Joo, me voitaisiin puhua vähän oikeastaan tästä nykypäivästä, koska tosiaan siis vuosi sitten Hamas teki tämän iskun 7.10. ja siitä sitten käynnistyi ensin tämä Hamasin vastainen sota Gaasassa, mutta nyt se on sitten levinnyt tämä sota Hizbollahia vastaan Libanonissa, ja nyt seuraava steppi on sitten se, että odotellaan tässä Israelin vastaiskua Iraniin. Ja yksi tällainen teoria, jonka itse tässä kuulin vähän aikaa sitten, on se, että Iran olisi orkestroinut tämän kaiken alun perin, siis koska silloin ennen Hamasin iskua vuosi sitten, niin Israelin ja Saudi-Arabian
välit alkoi ikään kuin normalisoitua ja lähentyä, ja tämä ei sovi Iranille. Ja Iran sitten orkestroi tämän Hamasin iskun 7.10. ja sai tällä tavalla tuhottua sen koko normalisoitumisprosessin siellä. Niin ensinnäkin, kuulostaako tämä sun mielestä järkevältä teorialta? No ei oikeastaan. Et sanotaan näin, että tietysti kuulostaa oikein kivalta teorialta, mutta jos mietitään, mikä on Saudi-Arabia vuonna 2024, eli mitä se edustaa, niin se edustaa Iranin vastaista kehitystä. Eli ensinnäkin ovat sunneja, Iran on shia. Saudi-Arabian johdossa tämä Mohammed bin Salman on reformihenkinen, eli hän on aidosti muuttanut myös maataan siihen suuntaan, eli pyrkii saamaan investointeja sinne, ja Israel kuuluu tärkeänä osana tähän palapeliin. Samalla tavalla kuin esimerkiksi Bahrain ja Arabiemirkunnat, jotka tekevät rauhan tämän Abraham Accordsin aikaan pari vuotta sitten. Eli mä en usko, että se oikeasti vaikuttaa siihen. Se voi olla, että se oli myös siellä taustalla, mutta pitää muistaa, että kun mainitsit, tässä on Israelin eri vihollisia Gazassa, Hamas, Libanonissa Hezbollah, Jemenissä Hutit, niin todellisuudessa ne on kaikki Iran. Eli Iran on se mustekalan pää ja nämä järjestöt on sen mustekalan lonkeroita. Eli se ei ole muuttanut tätä tilannetta, se ei muuttunut lokakuun 7. muutti sitä radikaalisti Israelissa ja se kiihdytti tätä yhteenottoa, mutta se on ollut vuodesta 79 sota, tai Iran on ollut vuodesta 79 asti sodassa Israelia vastaan ja julistaa sitä usein, ja oikeastaan koko tämän papiston tärkein päämäärä on Israelin tuhoaminen. Eli mä en ole ihan vakuuttunut tästä teoriasta, että siellä on kaksi osapuolta, maltilliset sunni-arabimaat, jotka on yhdessä Israelin kanssa, vaikka retoriikan tasolla se ei välttämättä aina näy, mutta silti tiedostavat, että todellinen vihollinen on Iran. Just. Miksi sä kuvittelet, että Iran uskalsi nyt tehdä tämän muutamia päivää, kauanko tästä nyt on aikaa, en tarkasti muista sitä päivää, mutta muutama päivä, alle viikko sitten, kun he tekivät tämän noin 200 ballistisen ohjuksen iskun Israeliin, ja tämähän on ilmiselvä todella iso riski Iranilta, koska nyt ei ole mitään tietoa siitä, että minkälaisella voimalla sinne isketään takaisin, ja Iranillahan ei ole vastaavaa ilmapuolustusta kuin Israelilla on, ja ne on aika pitkään vältellyt näin voimakkaan iskun tekemistä, niin miksi sä luulet, että ne nyt uskalsi tehdä tämmöisen? No sanotaan, että tietyllä tavalla Iranin piti pelastaa, mitä on pelastettavissa. Eli jos katsotaan, miten Israel on tappanut heidän johtoaan, eli heidän johtoaan Libanonissa ja Syyriassa, tuhonnut asevarastoja ynnä muuta. Ja siis tosiaan korkea johto plus tämä Ismail Haniyeh, Hamasin korkea-arvoisen virkamiehen tai Hamasin johtajan tappaminen Teheranissa, niin, ja tätä iskua, jos muistat, niin odotettiin pitkään. Eli tässä on tietynlainen yritys pelastaa kunnia tai jollain tavalla näyttäytyä omalle kansalleen tai muille esimerkiksi Israelin arabivihollisille, että Iran on valmis taistelmaan. Mut tässä on myös yksi elementti ehkä, joka on Amerikka, Bidenin hallinto, joka Obaman aikana, eli Bidenia ennen, mutta toisaalta siellä on samat virkamiehet tällä hetkellä myös pitkälti Bidenin hallinnossa, niin järjestivät tämän ICPOA ydinase tai tämän sopimuksen, missä otettiin tai purettiin nämä pakotteet Iranilta ja vahvistettiin Irania ikään kuin tämmöisenä shia-blokkina tätä sunniblokkia vastaan. Mä en tiedä, mistä tämä johtuu, mutta se siis saattaa olla perää siinä mielessä, että nyky-Amerikan hallinto haluaa jatkaa tätä samaa politiikkaa. Eli Iran esimerkiksi Trumpin aikana oli hyvin hiljaa ja oli hyvin varovainen, kun taas nyt Bidenin aikana on aika rohkeasti myös iskenyt Israelia vastaan ja avoimesti tukea rahoittaa Hamasia ja Hezbollahia. Sopiiko tämä myös Israelin intresseihin tietyllä tavalla, että nyt heillä on jonkunlainen selkeästi oikeutus kohtuullisen isoon voimankäyttöön Iranissa?
Ja nyt jos ajatellaan, että Iran on kuitenkin Israelin tietyllä tavalla päävihollinen, se mustekalan pää, mitä sanoit tuossa äsken, niin eikö tämä ole tietyllä tavalla optimitilanne myös Israelille? Siis mä näkisin jossain määrin kyllä, mutta mä jollain tavalla pyrin selkeyteen tässä asiassa. Eli lokakuun 7. oli se, mikä antoi Israelille oikeutuksen tähän, koska Iran on Hamasin päätukija. Ja Hamas on osa Iranin sotavoimia tai tätä Israelin vastaista blokkia. Eli mä en tekisi eroa hirveästi Hamasin ja Iranin välillä tässä laajemmassa sodassa. Eli mä sanoisin, ja myös Hezbollahin suhteen, Hezbollah aloitti ohjusten ampumisen lokakuun 8. päivä, eli päivä tämän tapahtuneen jälkeen. Eli nämä kaikki antaa sen oikeutuksen vastatoimiin. Et tietysti tässä on tämmöistä vähän niin kuin teatteria, ballistiset ohjukset on tietysti eri asia kuin pienemmät ohjukset Libanonista, että siinä on tämä, mutta se on se tarkoitusperä, joka Iranilla on, eli se halu tappaa juutalaisia, johon Israelin pitää vastata. Ei se, että Israelilla sattuu olemaan korkean teknologian erittäin hyvä ilmapuolustus. Se on vain hyvä asia, että israelaisia kuole, mutta se tarkoitus tai se halu, mikä Iranilla on, on se, mistä Israel voi johtaa oikeutuksen sotatoimille Irania vastaan. Joo, mä ymmärrän, toi voi tietyllä tavalla olla moraalisesti niin kuin johdonmukaista päättelyä, mutta sitten mä tarkoitan ehkä tällä sitä, että mitä, jos katsotaan kansainvälisen yhteisön reaktioita, niin vaikka sanoisin, että Hamasin iskun jälkeen on oikeutus iskeä, niin kyllähän tämä kansainvälinen yhteisö koko ajan painostaa Israelia kuitenkin lopettamaan iskut Hamasia vastaan. Mutta nyt sitten Irania vastaan on tietyllä tavalla eri tilanne, että Iran on kuitenkin niin kuin suvereeni valtio, jolla on erittäin vahvat asevoimat, eikä läheskään samalla tavalla altavastaaja kuin Hamas ja gaasalaiset on. Niin ajattelen tässä sitä, että kansainväliseltä yhteisöltä voi tulla ikään kuin enemmän vihreätä valoa sille niin kuin Irania vastaan hyökkäämiselle. Kyllä, saatat hyvinkin olla oikeassa tässä asiassa. Niin kuin sanotaan, lokakuun 7. jälkeen oli paljon hyvää tahtoa länsimaalta ja kansainväliseltä yhteisöltä ja ymmärrystä Israelin toimia kohtaan. Et valitettavasti se, että mitä kauemmin Israel odottaa, sitä nopeammin tai sitä enemmän tai sitä vähemmän tätä hyvää tahtoa jäljellä. Eli olet oikeassa, jos sitä katsotaan näin varsinkin ulkopuolelta, että se moraalinen puoli on se, millä tavalla mä itse sitä katson, mutta ihan reaalipolitiikan kautta niin varmaan just näin. Eli tässä on nyt varmaan nämä hetket aika lähellä, että Israel iskee, tekee jotain, mutta se on tällä kertaa hyvin suuri kysymysmerkki, että miten Israel vastaa tähän, koska Amerikan painostushan on aika merkittävä siihen, että mihin saa iskeä. Eli Amerikkahan jatkuvasti puhuu deeskalaatiosta, eli eivät halua laajentaa sotaa tuolla alueella. Miksei se palvele USA:n intressejä myös se, että Irania kyykytettäisiin oikein kunnolla? No, se on erittäin hyvä kysymys. Eli tähän mä viittasin tuossa äsken, että mikä on USA:n, Amerikan hallinnon ajatus tässä koko asiassa. Et jos katsotaan, mitä Israel on tehnyt Libanonissa, niin Israelhan on nyt muistaakseni 9 Amerikan etsintäkuuluttamaa terroristia tappanut viimeisen kuukauden aikana. Eli terroristeja, joista oli suuri rahapalkkio myös. Eli voidaan sanoa, että Israel tekee hyvin pitkälle Amerikan työtä tuolla Libanonissa Hezbollahia vastaan ja samalla myös Irania vastaan. Eli tässäkin taas näkee, että 200, tai jos miettii, että 241 Amerikan merivoiman sotilastahan Hezbollah murhasi 80-luvulla. Ja silloin Amerikka lähti häntä koipien välissä Libanonista. Niin voisi olettaa ihan maalaisjärjellä, että Amerikkaa kiinnostaa Hezbollahin kutistaminen. Ja siis kyllä. Samalla myös Iranin. Niin, kyllä. Täällä Suomessahan on nyt keskusteltu tästä ensinnäkin tämä YK:n äänestämisen mukana tapahtunut tämmöinen pieni ulkopoliittinen ongelma hallitukselle. Se on yksi asia, mutta toinen on tämä kahden valtion
politiikka, johon siis demarit painostaa hallitusta, ja sitten hallitus on ilmoittanut, että kyllä, kyllä, sitten kun on oikea aika. Se, mitä mä oon miettinyt tästä kahden valtion mallista, on se, että jos Iran on se viimesijainen vastustaja ikään kuin, se ruokkii näitä proksitoimijoita siellä, kuten Hezbollahia ja Hamasia ja muuta, mutta on kuitenkin se kaiken taustalla. Niin nyt jos Israel suostuisi kahden valtion malliin ja Gaasasta kautta länsirannasta tulisi valtio, suvereeni valtio, niin vähentäisikö se Iranin ikään kuin Israel-vastaisuutta? Se, että jos tulisi Palestinan valtio, niin, niin. Ei, koska heidän tavoitehan ei ole kahden valtion malli, vaan Israelin tuho. Ja samaten Nasrallah sanoi näin myös aikanaan. Eli siitä ei ole mun mielestä epäselvyyttä, että mitä he haluavat, että mikä on heille se ideaali lopputulos. Eli sanotaan näin, että mitä pienemmäksi Israel kutistuu, sitä todennäköisempää, että väkivaltaisuudet jatkuu. Eli me nähdään tietynlainen korrelaatio myös siinä, että mitä paremmin Israel onnistuu sotatoimissa, sitä vähemmän nähdään tietyllä tavalla väkivaltaa. Tämä on ehkä mun teoria, mutta nähdään ehkä vähemmän väkivaltaa myös Euroopassa juutalaisia kohtaan. Että vahva Israel on itse asiassa just se, mikä estää Iranin näitä tuhoajatuksia tai Israelin tuhon pyrkimyksiä. Eli mä en usko yhtään siihen, että jos kahden valtion malli syntyy, että silloin Iran ja Israel, varsinkin Iranin papisto, hyväksyisi Israelin olemassaolon. Tähän ei ole mitään historiallista perustetta. No mitä hyötyä Israel voisi saada sitä kahden valtion mallista? Nyt muuta kuin tietysti, että sitten tietyllä tavalla taivutaan tähän kansainvälisen yhteisön toiveeseen, ja onhan Israel sitä itsekin joskus aikoinaan halunnut, ei halua kyllä nyt tällä hetkellä, mutta mikä hyöty siitä voisi olla? No siis sanotaan näin, että jos Israelin naapurimaa olisi Suomi, niin mä näkisin, että se olisi täysin ideaali tilanne, mutta pitää nyt muistaa, että ketä siellä toisella puolella on, just tänään näin viimeksi, mielipidemittauksen, missä kysyttiin palestinalaisilta, että miten he kokevat Hamasin tällä hetkellä, niin Hamasin kannatus on taas noussut, ja lokakuun 7. iskua kannattaa laajalti. Eli se on aika merkityksetöntä se, että missä raja menee, muuta kuin siinä mielessä, että jos Palestinasta tulee suvereeni valtio, se saa myös suvereenin kansallisvaltion oikeudet, joka voi tarkoittaa armeijaa ja muuta. Silloin Israel menettää kyvyn hallita sitä turvallisuusareenaa Israelissa ja palestinalaisessa alueella. Et tällä hetkellä, jos puhutaan nyt ihan niin kuin todellisuudesta, niin siitä ei mitään muuta kuin vaaraa ja suurempi riski Israelille, jos Palestinasta tulee itsenäinen. Onko toi Iranin pyrkimykset tuolla alueella, niin okei, ne haluaa eron Israelista, selvä peli. Jos ne pääsisi eron Israelista, niin loppuisiko se siihen vai mikä niiden, onko sulla tietoa, että mikä se semmoinen lopullinen tavoite on, mitä ne haluaa? No siis kyllähän näillä on tietynlainen fanaattisuus, joka on universaali monella tapaa. Eli en sanoisi, että heille tietyllä tavalla kansallismielisyys, se iranilaisuus ei ole siinä, vaan se shialaisuus, fanaattinen shialaisuus, vähän sama kuin fanaattinen sunnilaisuus, ISIS, Al-Qaida, jotka näkee oman funktionsa islamin levittäjän ympäri maailmaa. Eli tämä on vaikea kysymys, en tiedä, en osaa niin paljon ennakoida järkevällä tavalla tulevaa, mutta en usko, että se pysähtyisi siihen, koska Iranhan myös vainoa omia kansalaisia, jotka eivät ole esimerkiksi shia-muslimeja, eli mikä estäisi heitä vainoamassa myös rajojen ulkopuolella. Eli heillähän on nämä liittolaiset, jotka on tässä samaa, jotka pyrkii tietyllä tavalla, tai siis pyrkii omissa maissaan tähän samaan, kuten hutit Jemenissä tai shiat Libanonissa, eli Hezbollah Libanonissa, eli siellähän on suuri maastamuutto. Kristittyjä oli aikanaan 35%, parikymmentä vuotta sitten nyt heitä oli 40%, nyt heitä ehkä 25%. Eli en näkisi, että mikään vähemmistö olisi turvassa näiden fanaattisuudelta. USA:n presidentin vaalit on, niihin on nyt aikaa kuukausi suurin piirtein vähän yli, niin onko
Israelin näkökulmasta ihan sama, kumpi tulee valituksi? Riippuu, keneltä kysyt Israelissa, mutta sanotaan, että mä väitän, veikkaan, että Trump on suosituin israelaisten parissa, siis ihan rivi-israelaisten, mutta myös niin kuin nykyhallinnon suhteen. Jos katsotaan Trumpin aikakautta, niin silloinhan Israel-Suomi rauhansopimukset 4 eri arabimaan kanssa. Eli silloin elettiin tietynlaista rauhan aikaa Trumpin aikana. Tämä on kiistaton fakta. Eli lähentyminen Saudi-Arabiaan on todennäköisempää Trumpin kanssa, koska silloin ei ole tätä ehkä Bidenin ja demokraattien Iran asetelmaa samalla tavalla. Eli minusta on aivan päivänselvää, että Trump ihan ensimmäisen virkakautensa pohjaan tämän ajatuksen, että Israel toivoo, että Trumpista tulee presidentti. Kyllä. Onko se vielä tuon USA:n presidentinvaaleihin liittyen, niin jos Kamala Harris valitaan, niin muuttuu, että tämä Iran kytkös on siinä yksi, mutta muuttuuko tämä jonkunlainen USA:n ja Israelin välinen erittäin vahva liittolaisuus, niin hälvenisikö se kyse kyllä pysyy, mä en olekaan epäile sitä, mutta lientyykö se jotenkin siitä? No tätä on itse miettinyt tässä viime päivinä, että tietyllä tavalla tässä on vähän ristiriitaista tietoa, että toisaalta Israel on saanut tarvitsemansa apua niin kuin aseiden muodossa, yhteistyön muodossa USA:lta. Ja siis siinä mielessä näyttää hyvältä, mutta sitten taas toisaalta, jos mietitään lokakuun 7, niin USA olisi voinut painostaa Kataria, painostamaan Hamasia, vapauttamaan kaikki panttivangit lokakuun 8. päivä, koska he olisivat tämän voineet tehdä, mutta USA ei tätä tehnyt. Eli tässä on monta yksityiskohtaa, sanotaan, jotka saattaa muuttaa tai vaikuttaa omaan ajatteluuni tässä asiassa. Vielä noista panttivangeista tuli se mieleen, että onko sulla tietoa, mikä se Israel on ilmoittanut tavoitteekseen Hamasin lopullisen tuhoamisen. Ja yksi tämmöinen suomalainen sotilasosa, jota haastattelin vähän aikaa sitten, sanoi, että Hamas on tietyllä tavalla sotilaallisesti lamautettu. Tietenkään se ideologia ei sieltä minnekään katoa, mutta sotilaallisesti ne on nyt tuhottu jossakin määrin ainakin. Eli se tavoite on saavutettu, mutta edelleen nämä panttivangit on sieltä vapauttamatta, että mitä sen eteen tehdään? No mä uskon, että siis tällä hetkellä tietääkseni ei ole korkean tason neuvotteluja käynnissä panttivankien vapauttamiseksi, mutta varmasti on neuvotteluja siis käynnissä. Mutta mä en ole ihan varma tuosta väitteestä, että Hamas olisi tuhottu. Eli me tänäänkin nähtiin, että Hamas ampui ohjuksia Israeliin, ei vuosi siitä lokakuun 7. tasan. Niin se on vähän semmoinen tilanne, että Israelin armeija menee alueelle ja operatiivisesti tuhoaa Hamasin sillä alueella, sitten he lähtevät alueelta, niin Hamas ilmestyy sinne uudestaan. Mutta toki on totta, että Israel on aika lähellä tätä voittoa siinä operatiivisessa mielessä. Niin kuin sanoit, ei ideologisessa mielessä, ja se ei ehkä olekaan se tärkein asia, vaan se, että näillä pahiksilla ei ole aseita, jos tällainen voi ilmaista. Niin. Onko Hizbollahin suhteen mahdollisuuksia samaan? On, mutta se on paljon isompi tai paljon pidempi prosessi, joka on nyt vasta oikeastaan alkanut. Eli Israelin maajoukot on siellä Etelä-Libanonissa. Ja Israel on tämä taktinen osaaminen on monitasoista, eli siihen kuuluu nimenomaan johdon tämän komentaketjun tappaminen. Nähtiin nämä iskut näihin laitteisiin. Ja sitten tietysti se vaatii myös sen Hizbollahin tunneliverkoston tuhaamisen Etelä-Libanonissa. Eli itse en usko, että se on näkisin, että se on suurempi haaste kuin tuo Gaza-Hamas-tilanne. Eli oletan, että siinä menee kuukausia, ellei pidempään. Hei, sitten mä kysyn vielä yhden. Täällä Suomessa muun muassa Suomen Kuvalehdessä oli pitkähkö artikkeli Netanyahusta ja hänen hallinnostaan, ja siinä esitettiin tällainen, sanoisiko hypoteesi siitä, että miksi Israel käy sitä sotaa. Ensin Gaasassa oli tämä sodan perusteeksi annettiin se, että jos
tai Netanyahu ei voi lopettaa tätä sotaa siksi, että hallituksessa on ääriaineksia, jotka painostaa jatkamaan sitä sotaa, muuten he hajottaa hallituksen, ja sitten hallituksen hajoamisesta taas seuraisi Netanyahun siis rikossyytteet. Ja tämän takia Netanyahu joutuu jatkamaan sotaa ensin Gaasassa, ja nyt sitten tietysti sanotaan, että hän aloitti sodan toisella rintamalla, jotta välttyy itse syytteiltä ja pystyy jatkamaan vallassa. Mitä sanot tähän hypoteesiin? Joo, no kaksi pointtia. Jos vaalit järjestettäisiin tänään Israelissa, niin Netanyahu voittaisi. Eli viimeisimmät mielipidemittaukset osoittaa sen, että on suosituin ehdokas pääministeriksi. On siitä sitten mitä mieltä tahansa. Ja sitten toinen pointti on se, että suurin osa Israelin, varsinkin Israelin juutalaisista, haluaa tälle sodalle lopun, mutta se ei tarkoita tulitaukoa, vaan se tarkoittaa sen, että 60 000 israelista voi palata pohjoiseen. Eli tämä ei ole enää niinkään oikeisto-vasemmisto-asia. Et tietysti vasemmisto tai oikeisto, niin siellä on tämä ihmiset, jotka vaatii panttivankien vapauttamista, mutta se Hizbollahin tuhoaminen pohjoisessa on vähän erillinen tästä. Eli tämä liittyy suoraan siihen 60 000 ihmiseen, jotka on tällä hetkellä evakuoitu pois sieltä. Eli Israel valitsee kyllä laaja konsensus siitä, että tulitauko ei ole Israelin edun mukaista, vaan se, että tuhotaan operatiivisessa mielessä Hizbollah ja Hamas ja mahdollisesti myös Iran. Eli israelaiset ei ole valmiita palaamaan siihen aikaan ennen lokakuun 7. Tämä ei tarkoita sitä, että ihmiset hirveästi sanotaan, että näkisivät, että Netanyahu tai Netanyahu ei ole ehkä suosituin. Hän on vihatuin, mutta hän on myös tietyn väestöryhmän parissa suosituin. Mutta tämä hypoteesi ei mun mielestä toimi ihan kun mietitään sitä, että mikä on Israelin mielipide ilmasto tällä hetkellä. Joo, mutta onko sulla tietoa siitä, että pitääkö tämä paikkansa, että jos Netanyahu ei olisi pääministeri, niin hänet asetettaisiin syytteeseen? Syytteeseen mistä? Niin. Joo, siis hänhän on ollut siis myös pääministerinä, siis on jatkuvasti kuulusteluissa jo vuosien ajan. Eli mä en tiedä, tarkoittaako sitä, että jos hän on, mä en tiedä, onko hänellä immuniteetti näistä onko se immuniteetti, mutta siis onko hänellä syytesuoja näistä syytteistä sen aikana, kun on virassa. Eli tästä en osaa sanoa, mutta mä en usko tähän ääriainespointtiin ollenkaan. Heillä on ihan omat tarkoitusperänsä, mutta suurin osa israelaisista haluaa, että Netanyahu jatkaa ja voittaa tämän sodan. Kyllä. Kiitoksia hei tästä puhelusta Dennis Mitzner ja hyvää, tai sanotaanko nyt niin hyvää kuin mahdollista, 7.10. vuosipäivää. Hyvä, kiitos paljon Ivan. Nyt uusille käyttäjille 45 päivää ilmaiseksi e- ja äänikirjapalvelu Nextoria koodilla Ivan. Suora linkki tämän videon kuvauskentässä. Nyt yrityksellesi näkyvyyttä tällä kanavalla. Klikkaa linkkiä, joka löytyy tämän videon kuvauskentästä ja tsekkaa sen takaa löytyvä video. Voit ottaa meihin yhteyttä puopolo.fi-osoitteesta mainosta Puopolon tubessa alasivulta. Löydät sivun alalaidasta yhteydenottolomakkeen. Lähetä meille postia, niin me otamme sinuun yhteyttä.